Tervehdys rakkaat ihmiset, se olisi jälleen kerran Joona täällä pelailemassa Mario Partia, ja nyt on jälleen kerran aika pelata nimenomaan tätä survival modea, jossa yritetään selviytyä niin pitkälle kuin mahdollista. Katsotaan, voitaisiko tässä videossa aloittaa eeppinen voittoputki. Meidän ennätys näillä videoilla on nyt, oliko se 3 vai 4 voittoa viime videossa? Jompikumpi niistä taisi olla 4 voittoa. Voidaanko päästä pidemmälle? No, se tullaan tänään näkemään. Ensimmäiset gladiaattorit on rullattu areenalle. Ketkä sieltä saapuu vastaan? Onko tuttuja viime videosta? Donkey Kong! Daniel! Ja Alfi kans. Petaltsi taisi olla uusi. Toi 1000 Donkey Kongi pilasi mun elämäni siinä edellisessä survival-videossa. Ja täällä se on jälleen kerran pilaamassa meidän elämää. Joku pilaa tätä peliä nyt aavistuksen lagilla. Olisiko se toi Petaltsi? Koska Alfi ja Daniel ei tainnut silloin lagata. Hei, nyt mä haluan kokeilla tätä kelkkapeliä. Mä en mielellään halua mitään isoa platformauspeliä sen takia, että nyt on tätä pientä lagia tässä ilmassa. Mutta te haluatte vai? Kai te ymmärrätte, että mulla on traumoja nimenomaan tästä pelistä. Totta kai nimenomaan se Donkey Kongin valinta tuli. Tää on nyt nimenomaan se peli, missä Donkey Kong viimeksi tuhosi meidän elämän. Ja ihanaa, kun tää lagaa näin paljon, niin on mukavaa tehdä teidän kanssa näitä liikkeitä. Kiitoksia vaan, kuka ikinä teistä tulikaan tänne pätkimään. No, meidän ainoa haave on se, että Donkey Kong kuolee! Ja se päätti itse hoitaa sen homman. Siinä oli itsetuhonen gorilla. Ja nyt kun Donkey Kong on poissa pelistä, niin meillä on täydet mahdollisuudet vaikka voittaa tää koko roska. Täytyy vaan varoa, ettei olla liian nopeita. Donkey Kongikin oli vähän turhan innokas siinä. Ja sen takia se maksoi. Vaikka tää lakaa vähän, niin yllättävän helppo tätä silti ohjata. Kyllä sitten tässä aika ennakoitavissa nämä liikehdinnät, mitä tehdään. Oi, oi, oi. Hyvä. Jääkö Mario sinne? 10 sekkaa vielä aikaa. Nice! Ja sinne kuoli Mario ja me voitettiin heti ensimmäinen tässä ja nyt saatiin kostettua Donkey Kongille. Donkey Kongi tuli pikaksi ja me tultiin ekaksi, joten tästä on hyvä aloittaa jälleen kerran uusi voittoputki. Ihanaa. Hyvä, kun on kyseessä sitten Mario Maker tai Mario Kart tai jostain torviduosta lähtien ja niin edelleen, niin aina tulee uusia perivihollisia, uusia vastustajia, jotka koitetaan peittoa. Tähän asti se on Daniel Donkey Kongi tässä pelissä. Aina kun me nähdään se, niin mä näen punaista. No niin, ja jälleen kerran vastustajia. Siellä on taas Donkey Kongi Daniel. Mutta siellä on S ja A ränkkinen, eli Toad ja Wario saattaa olla todellisuudessa vaikeammat vastustajat, mutta totta kai me silti pihataan sydämemme pohjasta tuota 1000 Donkey Kongia. Se näyttääkin niin tyhmältä. Mut joo, S-ränkkinen pelaaja, sillä täytyy olla kokemusta ihan jokaisesta näistä minipelistä. Tää on nyt se putslepeli, minkä mä haluaisin, please, toi lava platform homma ei saatu. Mutta itessä tää on kanssa kiva. Mä en oo ikinä pelannut tätä, mut mä oon nähnyt vierestä tätä pelattavan. Voisin kuvitella, että tää ois mun peli. Siellä on nyt Wario kanssa messissä. Mä menen kiusaamaan tätä 1000 Donkey Kongia. Muistatko vielä mut? Mä tuun tönimään sua. Harmiko tässä pelissä ei voi lyödä tai jotain. Jossakin Mario Party-peleissä pystyy lyödä toisiaan ja olla sillä tapaa ikävä. Toistaiseksi tää ei oo vaikuttanut mitenkään mahdottoman vaikealta. Mehän voidaan vaikka täällä vaan niinku mukana mennä. Okei, Toadi voisi sitten lopettaa sen hyppimisen. Okei, nyt näitä alkaa tulla aika paljon näitä laavamörköjä. Jopa silleen hivenen pelottavasti, mutta kaikki pysyttiin hengissä, joten kaikki saa voiton tästä. Jopa valitettavasti Donkey Kongi. Mutta meillä on nyt sitten 2 voittoa putkeja, noilla kaikilla muillakin tulee voittoputki alkamaan tästä. Joten panokset tulee olemaan seuraavassa kova. Tää oli aika helppo minipeli. Mä jopa sanoisin, että aika ilmanen. Jos tää tulee jatkossakin, niin ei oo niinku minkäänlaista hätää. Mulla eikä muilla. Ja seuraavasta voitosta muuten noustas A-han. 900 pistettä ainoastaan tarvitaan. Ja meidän ränkki on sit A. Veikkaanpa, ettei se Donkey Konginkaan kovin kaukana oo siitä. Katsotaan, saadaanko se jälleen kerran vastaa seuraavaan peliin. Next is a serious 1v1 match. Ahaa, okei! Okay. Siis onko nyt sillä tavalla, nyt mä ymmärrän tämän pelimuodon.
aina kun on saanut 2 voittoa, niin sen jälkeen tulee todennäköisesti 1-1 matsi. Ja tää tekee voittoputkien saamisesta hyvin vaikeaa, koska siinä tullaan pakostakin aina eliminoimaan toinen pelaajista. Sekö se juttu on tässä? Vitsit miten kiehtovaa. Okei, 1-1 actionia tulossa. Oh shit, me ollaan saatu vastustaja. Kesti yllättävän kauan löytää. Koska kesti yllättävän kauan, että Daniel saa 2 voittoa ja tulee mua vastaan. Mä en voi uskoa, että me ollaan saatu tästä kaverista meille vihollinen. 1000 Daniel, sä siis onnistut voittamaan toisen putkeen sillä välin, kun mä venasin, että lähtee tää 1-1. Okei, no niin, mikäs minipeli sieltä tulee? Okei, keilaus. Tää tulee olemaan vaikee. Mä en oikeesti tiedä, mikä tässä olisi toimiva strategia, mutta meidän täytyy päätellä näistä kummuista, että mihin meidän kannattaa laittaa tää meidän pallo. Musta tuntuu, että mä haluan tyylin tästä tiputtaa. Ja nyt katsotaan, mihin se lähtee liukumaan. Eli ihan niinku keilasta toivotaan, että se osuu tonne keskelle. Nyt on aika hyvän näköinen, se osuu muuten suoraan, mutta niin osuu Donkey Kongillakin. Ja come on, kaatukaa kaikki! Molemmat aloittaa kaadolla! Tosi tiukkaa. Strikeit. Okei, huhu. Selvä. Selvä. Ja se oli vaan 1 keilaus vai? Eli molemmat saa voiton tästä. En tiedä, olenko sittenkään iloinen. Mut joo. 1000 Donkey Kongi. Tää oli ennustettavissa. Totta kai me saadaan se vastaan. No, me tullaan todennäköisesti näkemään ton äijän kanssa sit seuraavassa pelissä jälleen kerran. Ja siinä pelissä mä oon ainakin A-ränkki. Katsotaanko myös se A-ränkki. Goddammit. Mutta tavallaan mä oon iloinen siitä, että tulee tällainen rivalry. Se on aina kiva. NHL:ssäkin se on aina kiva, jos jotkut joukkueet on toistensa vihollisia. Sellaisia vihollisia, että suorastaan rakastetaan sitä, kun se tulee vastaan. Ehkä mä jossain kohtaa tuun syttymään tuolle Donkey Kongille. Mutta vielä sitä pitäisi nöyryttää jotenkin kovasti. Ja ottelu on valmis alkamaan. 3 voiton putki. Ja vastustaja tulee olemaan... Oh, ei tullut Donkey Kongia. Mattia, joka myös on A-ränkki, Luisa ja Leo. All right, eli Boo on meidän kaikista pahin vastus. Katsotaan, miten sitten käy. Minkä minipeli? Pitäisikö mä nyt yrittää taktisista syistä ottaa sellainen minipeli, missä meillä on isoimmat chanssit voittaa? Jos me otetaan sellainen, niin sit se täytyy olla tää voileipäpeli. Tossa lippujutussa jää liput kesken. Ja tässä sentään voi moni voittaa. Ja pelit, jossa voi moni voittaa, niissä on kaikista isommat chanssit yllättäen. Että voittaa. Oh. Täytyy myös välttää sitä, että me ei olla täällä sumpussa joidenkin kanssa. Korkeimman voileivän päällä on yleensä aika turvallista. Mario meni nyt toisille vesille. Oh! Se oli aika kauan turvallinen paikka. Se on minä ja Luigi ainoastaan enää. Ei voi 1000 voileipä! Sieltä tuli 2 voileipä, niin se blokkas mut. Ikävä, toi oli oma moka. Mun olisi pitänyt olla parempi reagoimaan tuossa tilanteessa. Voi harmin harvi. 3 voittoa se nyt jäi sit valitettavasti. Tarkoittaa siis sitä, että ensi kerralla voidaan yrittää ottaa sellainen minipeli, jota ei ole vielä tullut, mikä ei ole meille tuttu. Ja missä on esimerkiksi enemmän jotain tuurielementtejä. Mä halusin kovasti sen laava-platform-pelin, koska se on hauska. Ja valmista on, ja vastustajat on, Bowser, Yoshi ja Koopa. Tikidittittittiiri, tikidittittittiiri. Sitten katsotaan, mitä minipeliä päästään ounamaan. Choose the minigames you wanna challenge. No, mehän halutaan ottaa, siellä se nyt on. Please, valikkaa tää. Yoshi, et mene nyt muihin minipeleihin, tuu tänne mun luo. Please, antakaa mun voittaa, mä haluisin. No, otetaan sitten 1 ilmoinen voitto tästä. Sama kai se nyt sitten on. Mulla tulee aina kaikissa näissä peleissä, missä ränkki kasvaa, niin sellainen hirveä hinku, että haluaa nostaa mahdollisimman korkealle. Mario Tennis Acesissähän mä olin pitkään yksi maailman parhaimpia pelaajia, ja Suomesta mä olin paras pelaaja ränkeissä. Ja yllättäen vaan Luigilla pelasin sielläkin. Erittäin hauska se.
Okei, mihinkäs te laava mömmöt oikein tuutte? Ne tekee loppuun tollasen ihme syöksyn. Mun pitää olla vähän varovainen, että voiko se olla sellainen tekijä, joka jossain kohtaa saattaa jopa tappaa meidät. Niin kuin tuossa just. Jossain random kohdassa se tekee tuolla lailla. Ja sen takia on turvallisempaa pysyä suhteellisen kaukana tosta laavamöllistä. Ja näin. Vielä lopuksi en olisi ottanut hitit, mutta aika valitettavasti oli mennyt. Kaikki paitsi Josi voitti. Tää oli pahisten päivä. Josi oli ainoa hyvissä näistä kokoonpanoista. Ei ole tullut pitkään aikaan kyllä sitä Acesia pelattua, mutta se oli oikeasti aika hyvä Mario Tennis-peli. Mutta se olisi vaatinut jotain lisää. Tuntui, että siinä oli aika vähän mitään pelimuotoja ylipäätään. Kävi nopea aika yksitoikkoiseksi. Toki voihan Mario Partykin jossain kohtaa käydä yksitoikkoiseksi, mutta tässä sentään enemmän variaatioita minipeleissä. Se on tavallaan sääli, että noi niinku Nintendo-urheilupelit, niinku just vaikka Strikers, Aces ja sit se Baseball ja niin edelleen, niissä ainoastaan se yksi peli, niin se täytyy olla kans tehtynä niin hyvin, että sitä jaksaa paljon pelata. Et vaikka niinku ne Mario and Sonic Olympics-pelit, niin niissä sen tää vahvuus oli se, että siellä oli enemmänkin niitä pelejä, mitä pystyi pelata. Ja joo, eihän ne ole tietenkään niin fleshed out, mutta kyllä ne varmasti hupia tuo pidemmäksi aikaa kuin ehkä sellaiset pelit, joissa on vaan yksi pelimuoto. Strikers oli tosi hyvin musta niinku hiottu se peli, mutta siinä taas oli todella iso missed opportunity sen kanssa, että miten se online-pelihomma toimi. Se on musta vieläkin vitsi, että sä et pystynyt pelaamaan sitä sun kavereittes kanssa niin, että jokainen ohjaa yhtä pelihahmoa onlineissa. Sitten meillä on hyvin aikaa tässä aloittaa vielä seuraava voittoputki. Eri Donkey Kongi, ei ole se, ketä ajattelitte. Katsotaan, miten lähdetään sitten. Tääkin Donkey Kongi oli kyllä hyvällä ränkillä. Joten siellä voi olla enemmän kokemusta ja tietotaitoa peleistä. Ja me otetaan Hot Cross Blocks, ottakaa teki se. Tuodette, on mun kanssa. Koopa. Koopa. Ei sitten. Mutta se otetaan silti! Okei, nyt tarkkana. Tää on oikeesti tosi kiva peli. Tää on sellainen kunnon mind games. Tässä on paljon totta kai tuurista kiinni. Mutta tuossa on 4 eri palikkaa. Ja meidän pitää valita niistä joku. Ja kun me ollaan valittu palikka, niin jos 2 tyyppiä on valinnut sen palikan, niin ne ei saa mitään palikkaa. Jos ainoastaan yksi on valinnut noista jonkun palikan, niin se ainoastaan pääsee etenemään. Elikkä tää on suorastaan tällainen mind gamesi. Sä et välttämättä halua ottaa sitä kaikista parasta palikkaa sen takia, että joku muukin ottaa. Nyt mä oon ottanut nimenomaan sellaisia palikoita, joita todennäköisesti muut pelaajat ei haluaisi ottaa itselleen. Ja se on tässä hyvin kutkuttavaa. Ja nyt sieltä tulee... Oh, ja jälleen kerran me ollaan saatu jokainen palikka tähän asti näistä. Ja tuodetelle menee kans hyvin. Koopa ja Donkey Kongi, ne ei oo selvästi hallinnut tätä. Mä otan ton pystypalikkahomman. Oo, Koopa veti riskillä ja otti ton parhaimman. Tää on sen takia hyvä, koska tässä on nytten pinta-alaa lähteä laajentamaan joka puolelle. Mä yritän riskillä ottaa alhaalta ton hyvän palikan. Ei! Ei tuodetelle tuota! Okei, nyt mun on pakko yrittää mätsätä sitä, minkä tuodette ehkä ottais. No tuodetelle riittäis toi palikka. Mä yritän ottaa sen. Mä arvasin, että tuodette ottaa tuon. Tuo on vaan vähän ikävää. Mä toivon, että myös Koopa ja Donkey Kong yrittäis ottaa sitä, minkä tuodette ottaa. No nyt todennäköisesti tuodette ottais ton ylimmän palikan. Joten mä lähden sitä veikkaamaan. Ei, tuoritte voitti. Me tultiin toiseksi. Mutta tää on mun mielestä ihan sairaan hauska Mind Gamesi minipeli. Se meni aika pitkälle hyvin, mutta sitten tuoritte pääsi vähän turhan pitkälle. Mutta en tiedä, olisiko tuossa parempi taktiikka. Mulla yleensä kaikissa peleissä on se, että jos mä pystyn jotenkin kustaa toisten muroihin, niin mä hyvin herkästi otan sen routen. Ehkä mun pitäisi vaan itsekkäästi miettiä, mitkä olisi mulle parhaimmat vaihtoehdot ja toivoa sitä, että kukaan muu ei valihe niitä. Mutta mä en usko, että sekään strategia voi olla loppupeleissä mitenkään hirveän toimiva. No, sitten taas lähdetään rakentamaan uutta voittoputkia. Ja sitten mentiin taas. Sieltä tulee vastustajia. All right, 3 A-ränkkistä tyyppiä ja komba. Katsotaan, miten tää lähtee. Japaniksi tuossa taitaa lukea Fumiko.
jos nyt on täysin oikeassa. Siellä uudestaan tarjottaisi tätä. Mä jopa haluaisin uudestaan sen, joten mä itsekästi valitsen sen. Kombatti myös sen. Okei, taas mennään. Noniin. Yritetäänpäs. Pitäisikö tehdä vaan niin, että otet... Ei. Lähdetään pelaamaan kunnolla. Ei oteta aina sitä parasta palikkaa niistä. Okei, näistä mä haluan ottaa... Mä otan ton, missä on noin 2 tolleen putkeen. Okei. Kukaan ei päässyt eteenpäin. Joku tulee ottamaan ton pitkän palikan, mutta mä otan sen myös. 1000 koompa. Mä ajattelin, että kaikki ajattelee, että kukaan ei halua ottaa tota pitkää palikkaa. Ja se olisi ollut se mun aikani iskeä. Mä otan ton, missä on 2 palikkaa ainoastaan. Okei, kaikki sai palikat. Okei, mä oon nyt vähän häviöllä. Näistä mä haluan ottaa ton kaikista alimmaisen. Älkää please valikko sitä. Oh, come on! Okei. Bowser Junior. Houkuttelis tietysti toi pitkäpalainen, mutta se tullaan kyllä viemään. Mä otan ton ei ihan niin pitkäpaliin. Kukaan ei ois ottanut sitä! Vitsit, kun mä en uskaltanut ottaa sitä. Nyt toi Bowser Junior pääsee karkuun. Mä otan itsekästi ton pitkän palan nyt. Ja se ei tietenkään toimi, vaan Daisy saa ton toiseksi pisimmän palasen. Okei. Mä en voi ottaa pisintä palasta. Valitettavasti. Mä otan ton Tetris-palikan tuosta. Ei oo totta, me ei päästä minnekään. Ja noi 2 vaan säntää tuolla. Nyt valitkaa toisten paloja vaihteeksi. Mä lähden ottamaan tuon pitkän palikan. Te ette edes voi ottaa sitä, joten teillä... Miks sä Daisy ottaisit sen? Se ei ois edes mennyt sulla sinne. Mä otetaan toimissaan 2 suoraan. Ei ole totta. Me ei päästä minnekään. Okei, näistä no... Mä otan ton toisen noista, joka päästään vähän pidemmälle. Otin onneksi saman, mikä Bowser Junior otti, joten... Se oli ihan hyvä, mutta täältä jos mä vielä nousisin, niin se olisi kyllä jonkin sortin ihme. Sorry Daisy, mä otan ton pitkän palikan, jolla sä voittaisit. Ja nähtävästi kombatti myös ja Bowser Junior voitti. Siis mä en päässyt minnekään. Kuinka paljon tää oli mun huonoutta ja kuinka paljon tää oli mun huonoa tuuria? En oo ihan varma, mutta tää ei nyt selvästi lähtenyt kovin riemukkaasti. Mut hauska minipeli, mä tykkään tästä kyllä kovasti. Mä voisin kuvitella, että tätä kun pelaa sohvalla kavereiden kanssa, niin tulee sellaisia heated momentteja, missä kaikki syyttää toisiaan. Miksi sä ottaisit tuolla? Mitä? Mario Partythan on aina pohjimmilta ollut niitä ystävyyssuhteiden ja miksei ne perhesuhteidenkin pilaamispelejä. Ja nyt me menetettiin ränkkiä sen takia, että tää peli oli epäreilu mua kohtaan. No, ei mitään. Seuraavaa peliä kohti. Ja seuraavan minipelin aika. Ränkkejä tulee vastaan. Mielenkiintoista kans nähdä, että onko tässä sitten S-ränkin jälkeen jotain niinku juonta vielä. No niin, sitten näytähän, että mitä minipelää meille tarjotaan. Tuo kelkka voisi olla ihan hauska. Erityisesti nyt, kun me tiedetään vähän tuolta taustasta katsoa noita jäälohkareita. Jälleen kerran me lähdetään platformaamaan tässä meille traumaattisessa minipelissä. Mutta toisaalta Donkey Kongin ahteria ei ole nyt täällä edessä. Nyt täällä on vaan Saikain naama ja Bowser edessä. Noni. Mä en oikein ole varma, että olisiko parempi olla tuolla alhaalla vai ylhäällä. Sisäratahan totta kai sitä olisi niin kuin lyhyempi. Hetkinen. Voisi käydä hassusti niin sanotusti. Täällä taas ollaan ja Bowser onneksi tippui. Joo. Aikalla tässä keskellä, jos mä yrittäisin mennä. Joo, mulla menee nyt hyvin. Täydellisesti. Ihan easy. Ei edes niinku huomannut muita pelaajia, kun vaan keskittyy itse pysymään tuossa hyvässä tahdissa edessä. Ne on hauskaa noin animaatiot aina.
näillä kaikilla tyypeillä, kun ne voittaa ja häviää. Mukava, että ne vaihtoi niitä animaatioita. Mun mielestä ei ole kierrätetty samoja edellisestä Mario Party-pelistä. Josta tuli muuten mieleen, että Valuikillahan on uusi ääni tässä pelissä. Mä en tiedä, ootteko te kiinnittäneet huomiota siihen, mutta Valuikin ääni on ensimmäistä kertaa nyt erilainen. Sen takia, koska se ääninäyttelijä on vaihtunut Mario-peleistä. Sen takia Vario ja Valuiki kuulostaa musta jopa merkittävästi erilaisilta. Se ei mun mielestä vedä yhtä hyvin kuin Martinez veti Valuikin äänen, mutta ei se todellakaan huono ole. Se on sen verran hyvä ääni, että te ette ole varmaan suuri osa huomanneet eroa. Ja taas jatkuu. Hyvä näissä väleissä mä aina puhelinta selailen. Juuson kanssa laitteli äsken viestiä tossa. Sitten Sophie Antonio ja AC1D. All right. Ja. Meillä on nähty vielä tätä Twompi-minipeliä, että vois sen nyt ottaa tällä kertaa. Nähdään erilaisia minipelejä. Joku kertaa hauska ottaa tosiaan niitä motion control-minipelejä kanssa messiin. Okei, meidän valinta osui. Ja tässä mä tiedän sen, että meidän pitää valita se, mikä on poikkeava näistä. Elikkä poikkeavaa kuvaa halutaan painaa. Siellä on mandariini. Okei, se lähti arvaamaan. Ja näin, mandariini oli poikkeava. Shy Guy teki tällaisen veikkauksen, mutta se ei kannattanut tällä kertaa. Sitten seuraava roundi. Oikealle. Tuossa on oikealle. Ei painon väärää! Miten mä muistin väärinpäin noin tuhannen minä? Okei, 3 banaania. Sielläkin taitaa olla 3 banaania. Siellä oli 1000 mandariin. Miten mä otin näin hidas taas? Oh, Antonio tulee voittamaan tän. Ehkä se tekisi virheen nyt. Omena, vasemmalle lehti. Ei nähty kokonaan. Tostakaan ei nähty kokonaan. Totta, niin olikin toi. Joo, mä oon jotenkin tosi huono tässä, mitä ihmettä. Mä en tiedä, miksi mun aivot flippaa tässä niin paljon. Mandariini. Sitten. Connection is unstable. Ootteko varmoja? Ai siellä on joku lehti. Okei. Joo, tää ei ollut selvästi meikäläisen peli. No, tultiin sentään toiseksi. Antonio jyräs nyt ihan täysin meillä lattia. Joo, ja näköjään tää nettiyhteys on sellainen, että animaatiot näyttää hurjilta. Tuoretti voitti sen. No. Ei ollut tosissaan mun makuuni nyt toi minipeli. Me ei voida tähän ainakaan lopettaa. Yritetään vielä tähän loppuun aloittaa pieni voittoputki. Len kerran uudet gladiatorit on areenalla. Okei, seuraavasta häviöstä tää video loppuu. Don't let it beat his one. Katsotaan mitä minipelejä täällä on tarjolla. Oho, lagia on myös tarjolla. Onko se toi 1000 AC1D sitten? Joka täällä lagaa. Mä haluan ottaa tän toukkahyppely. Ei ainakaan tuota Pirdon peliä. Me tullaan häviämään. Okei, no niin. Keskitytään. Boo ja bloopereita. No. Tuossa on aavistuksen tuuristakin kiinni, onko se kursori missä kohtaa. Okei, nyt mä yritän kaikkea muutakin tietoa rekisteröidä. Mä ainoastaan katon palloja, mä katon myös noita tuodeitten värejä. Että minkä värinen tuodi on ja mikä kuva sillä on. Pomminäbbit ja
toi kuori. Pomminäpit kuori, kalaa ei ollut. Oho, Birdohan oli nopea. Mut me oltiin kans aika nopeita. Nice. Ollaan kolmantena. Meidän pitää nyt tää viimeinen vaan hoitaa. Sit tarkasti. Ja nyt jos joku noista tuodeista vilkuttaa, pidetään silmällä sitä. Kukaan tuodeista ei vilkuta. Okei. Mitä? Jokuko vilkutti siellä kuitenkin? Oh, okei. Niin se alkoi jossain myöhemmässä vaiheessa vilkuttamaan. Aivan, aivan. Jaha. Onkohan tossa sit aina samat, että alku on, että kumpaa enemmän, sitten, että mitä ei ollut näistä, ja sitten, että mikä kuva oli vilkuttavalla tuodilla. Koska toi sama, mä oon ainoastaan nähnyt tuota patternia. Jos se menee jatkossakin aina noin, niin sittenhän tää pitäisi olla aika helppo oppia pelaamaan. No joo. Täällä oli jälleen kerran hyviä minipelejä, hyviä suorituksia, hyviä haasteita meidän perivihollista vastaan. Mutta, kertokaahan kommenteissa, haluaisitteko nähdä lisää Mario Partia. Varmasti on vielä tulossa, mutta saattaa tulla eri pelimuotoja ja niin edelleen. Erittäin hyvä peli siis tähän asti, voin sen sanoa, ja mulla tulee varmasti olemaan tämän kanssa vielä pitkään hauskaa. Olisi kiva grindata kaikissa mahdollisissa minipeleissä itteensä S-rankkiin, tai nimenomaan näissä pelimuodoissa. Nyt me ollaan jo hyvin lähellä ainakin tässä survivalissa, ja kuten aina, me palataan ensi videossa. Toivottavasti nähdään siellä. Moi moi!